Et kuullut kuvaa. Onks tää nyt tämmönen viheraho kirkossa video? On, en mä tiedä. Hieno oli soittaa, kun mä noin turkulle. Tosi hieno. Eikä toi pianokaan mitään huonommasta päästä. Tosi hyvä tuntuu. Miltäs tuntuu nyt hyvä. Muuten? No se on hyvä. Kannattiko mä en lähteä? Tiedä, mä en nyt tiedä, saaks tästä nyt joku väärän käsityksen. Mutta ihan tuntuu, kun olisi joku olisi tullut siellä. Hieno. Siis oikeasti sellainen kokemus on päästä pitkän tauon jälkeen kirkkoulukuja koittaa, että se on ihan oksat pois. Eli kannatti lähteä? Kyllä tämä on vaivana. Vähän sormet alkoi. Niin kuin, siis puolitoista tuntia, kun tässä nyt tuli soiteltua. Niin, joo. Niin vähän niin kuin sormissa tuntuu, ettei niin kuin ole voimaa. Sitten tässä nivusissa vähän alkoi tuntumaan, kun joutui tuota varpiota painelemaan. Eli niin se oli se varpio siellä. Niin. Ja sitten kun on aikaa, periaatehan näissä on ihan samat sävelet, sieltä tulee kaikista muhkeimmat saunithan tietysti saa sieltä varpiosta. Mm. Sieltä tulee sellainen hyvä pohjasävel ja siitä sitten soitetaan, että kaunista kuunneltavaahan siellä. Sitä varmaan sitten sunkin kanavalla kuulla. Sitä voi olla, että jossain vaiheessa kyllä. Joo. Mutta sitä nyt keritään, kun siihen ei sitä aina kerkeä välttämättä. No, sen näkee. Hyvä elää toivossa. Kyllä, näin se menee. Onko se tämä perinteinen, että näihin kuvien tunnelmiin vai? Ihan miten vaan. Kyllä.